yksi tosi oleellinen asia puuttuu edelleen äitiyspakkauksista, ja se on ohjeistus siitä, miten aloittaa säästäminen sille vastasyntyneelle. Jos säästämisen aloittaa heti lapsen synnyttyä, on jäljellä sitä kaikkein tärkeintä kaikkein eniten, eli sitä aikaa. Jo 20 säästösummalla voi ihan realistisella 7% vuosituotto-odotuksella saada kasaan yli 8 tonnin säästöpotin. Jos sen summan pystyy nostamaan vaikka 50 kuukaudessa, säästöön kertyy yli 20 000 euroa. Siinä on aika mukava lähteä sitten aloittelemaan omaa elämää, opiskeluja, hankkiin sitä ensiasuntoa, mitä tahansa. Siellä on aika mukava puskuri takana. Myös kummit ja isovanhemmat voi säästää sille lapselle, joko kuukausittain tai esimerkiksi syntymäpäivinä ja jouluna. No, pitääkö sitten olla ihan äärimmäisen kiinnostunut siitä sijoitusmaailmasta, jotta osaa valita sen oikean rahaston tai sijoituskohteen sille lapselle? Ei onneksi. Riittää, kun oot yhteydessä omaan poppankkiin. Me neuvotaan ja hoidetaan yhdessä loput. Se on tosi helppoa. Eikä sitten tosiaan tarvi jälkikäteen olla harmissaan, että vitsi kun ei tullut aloitettua sitä säästämistä aikanaan. Paras ajankohta sijoittamiseen olisi ollut eilen, tänään on toisteksi paras. Tervetuloa Poppankin asiakkaaksi.